Joo, hei. Kebabipaketti Gamers täällä. Ja ostettiin sit kummakin tämmöset Blue Yeti mikit ihan teidän vuoksi, ettei tarvi korvii särkeä, kun kuuntelette meitä. Elikkäs unboxing video. Santtu ei kerennyt aukasta omaa. Niin jo. Sitä Monakoa on nauhoittanut kyllä sillä pikkusen. Mä edes aukasta tätä. Sanon tehdä. How this work? Onko tässä joku tein? Ei. Mä luulen, että mä rikon tätä. No, pahvilatikko. Hyvä. Pitäis olla, jos joskus myy. No sen. Tätäpä laatikkoa, että sä oot kampeihin nää. Miten? Tämä on mun magic knife. Se on kauan. Niin, mitä sä olit? Itse ruvasin tänne päädystä sille. Miten tää on hukkaan? Kerkesin nyt koko, mitä sinä ottaa. USB, joo. Se on muuten ihan riittävän mittainen. Siinä on käyttöohjekirja. Siellä se on. Ei oo niinku... Onko ne ihan kivasti pituutta? Se on vähän kyllä niinku se on mun auto sorvaa. No minusta oli, minä oon vähän rajoittunut. Forgive me. Elikkä on tää aika iso, jos kattoo, niin... Eikö puoli... Mitä? Kyynärpäättä? Mikä se on termi tälle? Kyynärä. Kyynärä. En mä tiedä, kuitenkin. Se on jotain vanhan kansan kieltä, en mä sen tästä perusta. Stadislaani. Blue Yeti. Nyt meidän ruvetaan jo asentaa tätä. Mä mietin, että pitäisikö syöttää vähän. Donatit. Mitä se tarkoittaa? Se on jotain ranskaa, en tai ole ranskan kieltä. No niin, vaikka ei tapauksista. Jaa, vaikka nää tuuvit Yeti. Ja tässä on stereo äänitysmoodi. Elikkäs. Se niinku tunnistaa, mistä pääsee ääni tulee. Niin, elikkä joo. Ja sit kardioidi, että se ottaa tästä niinkö... Eikö se ottaa tästä yhdestä suunnasta tämmöseltä... Se ottaa pienemmältä niinku suoraan... Tästä ei oikein näe varmasti tuolla mössökameralla. Vittu, että näkee, että mä olis pitänyt sitä paikalla. Näkee siitä hyvin. Ja sitten on omnidirectional moodi, eli se on niinku podcast moodi, eli se on niinku semmoisia nauhoituksia, jos ympärillä olisi niin porukkaa, niin kaikkien äänet kuuluisi hyvin. Ja sitten bidirectional, tai varmasti ei tule käytetyksi, että jos vaikka olisi kaksi ihmistä vastakkain. Niin. Aika harvinaista olisi kyllä. Ehkä joku haastattelu. Onkin voi enää jätin jotain. Tässä on uspiohto. Hei, uspiohto. Tämä on lähikuva. Siinä se on lähikuvassa nyt. Elikkäs tämä oli se... Hetki, mä lumittaan. Tämä on se, josta valitaan se käyttötila. Niin. Tässä on ne eri, jotka just äsken Toni selosti kaikki läpi. Niitä ei ole mikään tahansa normaali mikki, että on vaan niinku yksi säätömahdollisuus, että se on aina se yksi, vaan tässä on niinku neljä eri moodia. Niin, tässä oli se one stereo. One for all. Ja sit... Jaha, se on jännästi, tulee tuolla... No tässä on tää omnidirectional, että tulee joka suunnasta. Sitten on kardioidi. Kardioidi on siitä yhdestä suunnasta. Sitten bidirectional. Niin tähän näyttääkin tuossa, että se ottaa tuota niin. Toiselta puolelta. No menee ihan loogisesti nuo kuvio nyt. Ja gaini tosiaan sitten, että miten... Kovaa se ottaa. Niin. Pienemmälle sieltä pistää heittämällä, jos sulla on niinku alusta alkaen, koska se on... Ei se vaikuta lähinnä mihinkään muuhun kuin taustameteliä, ainakaan mun kokemuksiin perusteella. No mulla tuo kone kyllä huutaa ihan kivasti, että se varmaan... Niin minunkin kone, että älä huoli. Mitä tää volyymi, onko tästä mikki volyymi? Se on sitä, täällä on kato... Pohjassa. Siinä on ensinnäkin USB-liitin. Sitten siinä on myös tämä...
kuulokeliitin, että voi suoraan kuunnella reaaliajassa sitä omaa puhettaan. En tiedä, me ei varmaan tarvita sitä ominaisuutta kauheasti. Kuka on omaa häntä haluaisi kuunnella samalla? No joku, jonka tarvii monitoroida sitä, en mä tiedä miksi, mutta... No ehkä ei meidän tarvitse semmoista. Niin. Ja tosiaan se volumisvitsi on sitten siihen, ja sitten siellä on muuten nappula. Niin tää ei vaikuta mitenkään mikiin. Ei. Elikkäs USB. Osaanko mä tätä oikeinpäin laittaa? Miksi mun tietokone ei tunnista mitään? Ei, siellähän se tulee. Tähän ei tarvitse mitään asentaa vai? Ei, nää juuri asentuu itsestään. Laite on käyttövalmis. Onko mute päällä, jos on punainen ei, valo? Ei, kun sä painat sitä, niin se rupeaa vilkkumaan. Silloin mute on päällä. Okei. Elikkäs pitäisikö meidän mitään moodia kahtoo eka? Kokeilla stereo eka, se on kaikista hauski. Joo, elikkä siis mä en stereosta sen kummemmin. Vai oliko se stereo, että se on niinku... Se kuuluu niinku sieltä, mistä päin puhe tulee. Eli jos mä siirryn niinku... tänne mikin oikealle puolelle, että kuulet mun puheen tältä oikealta. Niin, ja mun pitäisi kuulua vasemmalta. Vai onko sä varmasti sitten nyt toisinpäin? En. Omnidirectional. Eli jos mä menen tänne... Elikkä se nyt pitäisi ottaa suoraan tästä kohti suoraan mun puhetta. Ja puhuppa Santtu sä nyt, että miten se sun ääni... Mä oon pöydän tossa päässä, tai mun ainakin kun näkyy ainakin autossa, niin se geeni ihan hyvin, että... Joo, kyllä se kuuluu. Sitä pääsi sulla... Vai onko mulla edes oikea modi päällä? Ei. Siis mitä? Mä luulin, että mulla oli omnidirectional päällä. Sulla on vittu kardioidin modi päällä. Siis sitähän mä tarkoitinkin. No. Mä sanoin vaan väärän nimen. Siis... Eikö niin? Niin? Niin joo, mä muistelin, että se olisi ollut omnidirectional, mutta omnidirectional on se ympyrä. Niin. Kyllä mä tuota tarkoitin. Okay. Koska sittenhän se olisi pitänyt kuulla ihan normaalisti sun ääni sieltä, jos mä olisin omnidirectionilla ja tarkoittanut. Mm. Joo, vaihan nyt siihen oikeaan omnidirectionaaliin. Elikkä pitäisi periaatteessa kuulua yhtä hyvin kummaltakin puolelta. Tai ihan mistä vaan, elikkä nyt mä oon periaatteessa täällä pöydän takana. Elikkä jos mä pitäis sitä vaan ihan suuntaa. Jos mäkin rupeen tässä pyörimään tällä mikin ympärillä. Niin ottaako se yhtä hyvin tätä ylhäältäkin vai onko se vaan pelkästään tässä? Mä et saa se tiedä. Huhuhu. On se eri asia, mitä jollakin webbikameralla on totta tähän kai mennessä kaikki. Niin joku pienikin naurahus tai joku semmonen ääni tulee semmonen kauhean serähdys. Ja sitten otetaan siihen vielä huomioon se, että se kauppakas softa on paskaa, että nauhoitetaan GTA, että pikkusen naurat, niin vittu korvat hajoaa. Jep. Onks tässä muuta? Jeti. On siellä niitä jetiä. Tulee siis lasi. Olisi saanut tulla semmonen kauhean jeti-tarta tässä mukaan. Niinpä, mä olisin voinut laittaa semmosen tommosen jetin vaikka mun auton. Mä olisin tunkenut tämän mikin vaan täyteen, niin... Hei. Hei. Ollaan Spaghetti Gamers. Spaghetti Kebabi Gamers. Niin. Ja, misäköhän muodissa tää mikki nyt on? Se on omnidirectional, woo! Pistetään edes nyt oikeaan muodin. Vahinko sä pistin muten? Voi saatana semmos. Niin. Me ollaan Spaghetti Kebabi Gamers. Jaa. Me unboxattiin just mikki. Joo, ja eli... Teitä on 500 jo valmiiksi. Jee. Yeah. Mutta lisää subscribeja, push. Niin. Vähintään 5 tilaajaa lisää vielä, niin ollaan iloisia. Niin, meidän tavoite oli, niin kun me aloitettiin tätä kanavaa, että 505 tilaajaa, niin sitten ollaan niin tavoitteessa. Ei, mutta... Ei, valtavat kiitokset kaikille tilaajille ja myös tuleville tilaajille. Maybe. Nyt kuitenkin tulee sellaisia trolleja, niillä on 500 tilaa, mäpä utuppaan, niillä on 400. No niin kuin silloin, kun mä kuvasin se 300 subbaajan spesiaali. Niin, niin heti. Heti kun kuvasin sen, niin 3 tilaajaa lähti vittuun. No mutta joo. Ei siinä. Joo, Blue Yeti. Suosittelen, vaikka en vielä edes kertaakaan kuullut, mitä tää kuulostaa, mutta maksu niin saatanasti. No on mä sen kuullut. Kyllä se oli ihan hyvä. Kyllä se on hyvä. Suosittelen. Spagettia on. No, mitä? Ei oo. Ei oo normaali makaroni. Ei opiskelijaelämä. Joo. Menikin vähän oudoksi. No. Itey. 130 euroa, mikä Thomas on nettisivulta. Ostakaa markan talosta, niin maksetta 160 euroa. Verkkokaupassa sama homma.
Eikö niin? Verkkokauppaa mä tarkoitin. Morgan Talous Oulu City. No niin mä arvelinkin kyllä. Hyvä muisti. No joo. Santtu. Out. Sanotko sinä jotain? Okei. Okay. Jäin. Paska.